Niin, se on tärkeintä, että maaliin tullaan ja voitetaan Lindberg. No, katsotaan nyt, että tämä ensimmäisenä päivänä niin opettajat, että meidän välitykset ei ihan piisaa, että me hävitään tänään ainakin todennäköisesti hiukan, mutta katsotaan sitten huomenna, kun mennään vähän mutkaisemmalle tielle, että pystytäänkö tekemään jotain. Niin, toi huominen on sitten paljon mukavampi ajan. No joo, kyllä mun mielestä ainakin, että nämä tämän päivän tiet on niin nopeita, että ei ne oikein sovi tämmöiseen pieneen kopille, että niin kuin, no, katsotaan mitä se on. Ei muuta kuin tsemppiä kisaa. Hei, kiitos paljon. Ja lähtövuoro on Martti Virolainen, Jukka Kesseli, Opel Ascona. Voittajapari Juha Laaksonen ja Jonna Vehkakoski Volkswagen Go yleiskilpailu kutosen ja samalla nopein etuveto. Ja Juha perinteiseen tapaan.